No joo. Sain tämmöset Hannu Karpat hommattua jo aikaisemmin tuossa videolla. Oli ehkä vähän liian lähellä kun oikein hengitysaineet ja sun muut kuuli, mutta se on sitä harjoittelemista tässä hommassa. Ei se auta niin kokkele, jos löytyisi joku vähän parempi paikka tälle vaikka just tänne vähän niinku niskaan. Ei niin karkeasti ottaa sitä ääntä tai sitten spaitaalla, että ottaisiko sen tuohon. Se nyt on vähän nännipistys, ei. On vähän hankala. Kokeillaan sitä tuolla niskassa, niin se ei ainakaan sillä niin hirveästi pitäisi Pitää vielä testailla sitä vähän sen. Katsotaanpas noin putkona, elikkä nyt olisi oltsit siirretty ja vehkeet laitettu ja Volvo uuteen paikkaan ja tuli tämä natiikka tänne laitettua kanssa. Katsotaanpa sitä vähän enemmän sitten tuossa. Joo, elikkäs tää on tosi siisti ja pesty vehe. Omia on. Pitäis jotakin meidän keksiä tuolle pakoputkelle, kun ei oikein hyvää oo tälle. Näkyy olevan halaakin jutus. Oho. Tehdään se tuolla lailla. Se on vähän lämpötilaeroja tullut siihen, mutta se pitäisi napata pois ja sitten meidän pitää sen verran korjata tuohon laittaa kiristimeen uutta kumia, että se ei niin hirveästi rallata tuo ketjutus. On tuo hydraulipumppu tuohon pitänyt laittaa erikseen noin, kun sitä ei ole tässä moottorissa se on ollut tuolla persaksessa niin sanotusti, niin joutuu vähän tommosen patentin tekemään siihen, mutta ainakin se on tähän asti toiminut ihan jees, ei mitään ongelmaa, että siinä sitä on mielenkiintoa, että miten me saadaan tämä viksusti tehtyä. On ainakin otettava ensin irti tämä tästä ja katsottava. Minä kävin hakemassa vähän putkikäppyröitä isompaa ja pienempää ja tässä olisi tämmöstä vähän isompaa, ettei jos tuosta teki suoraan ylöspäin vaan tuo. Ja en tiedä, pitääkö tuohon konepeittoon tehdä sitten reikä tälle kohti vai mitä mä sille oikein keksin, jos tosiaan tekee tähän aukon sille ja vahvikkeen sitten hitsaa tuohon, siirryttää tuo Intikan merkin vähän tonne sivuun. Heillä joku ajettava huussi yrittää saada itsensä mäkkeen ylös, mutta kyllä se sitä kipuu kun aikaakin. Nyt on vähän tämmönen villiratkaisu tässä. Adapteri tuohon. Sai tuon pakosarjan tuohon turpolle paikalle ja kyllä se siinä on pysynyt suora pätkä on vaan siitä tuohon turpolle ja sitten paineelle putki tulee tuolta paineanturi kohteesta tuohon. Siihen piti tehdä tommonen hitsittävä lisätulppa. Ja sitten pallu on tuohon lohkoon, siihen tein suoraan reijän ja vetäisin liimalla ja tiivisteellä siihen pultilla kiinni tuon palluletku liitännään. Ja mitään intercoolerihan tässä ei ole, että suoraan menee paine menopuolelle. Mut jaa, eikä se auta se. Pitää ruveta pulttia irrottamaan siitä ja suunnittelemaan
suunnittelemaan tuota laippaa uusiksi. Mielenkiintoinen tulee tästä. Ei se mitään. Nämä on hauskoja rakennella aina joskus silloin tällä. Kun ei jatkuvaa on. Ihan mukavia puuhia. Annanpa tuosta ja katsotaan ruppeeko se siitä irtoamaan. Joo vaan, sehän irtosi. Nyt pitää kyllä käydä hanskat hakemassa. Siellä kuulostaisi tässä joku tilanne. Ei ollutko paloauto tällä kertaa. Toivottavasti ei mitään vakavata ole sattunut. No jes. Mitapas vähän ulos. Tuosta meidän pitäisi nyt raapasta tuo putki pois ja ruveta sitä käyrää siihen istuttamaan. Tuosta hanskat kätteen. Tuohon mulla jo vahingossa sattu rälläkkä valmiiksi mukaan. Katsotaan miten se sitä. Ei siinä on muuta kuin ihan. Se on vaan tuosta napattava poikki. Poikki tuosta ja jotenkin istutettava siihen sitten se. Istutettava siihen sitten. Onpa jännä, että molemmista on tullut pakokaasua, vaikka eikö niin joo, se on tommonen avonainen tuo. No nyt minä ymmärrän, mitä se on siitä. Mut hyvä, ruvetaan rälläköimään. No urhoollinen apurin löytyi sieltä. Se on rälläkkäpuolella ja tuo on tuosta hirmu hankalaa saada nyt. Mutta kokeillaan. Ja laikkasarki. Kyllä sillä vielä pari laikkaa oli. Onneksi. Ehkä teidän pitäisi tuon putken tuosta poikki ensin.
nyt! Tähän näkee jo heti paljon paremmin. No joo. Tää ei tosiaan niin helppo homma nyt oo. Tää ruppee tähän laittelemaan ne. Tähän pitäisi tuo ensimmäisen tilalle. Eli meidän pitää vetää tuolta asti se poikki. Joku joskus sanoi, että kunhan nyt ei vaan sattuisi mitään. Siinä se alkaa olla aika lähelle, nyt vaan pitäisi tämä putki litistää tästä näin, että saadaan se siihen muotoon, niin tuosta litteeksi niin kokeillaan tuolla prässillä, että miten se menisi. Kun aattelee tätä näin, niin tämä pitäisi mennä ylöspäin tuosta. Niin painetaan se litteeksi ja sitten saadaan hitsattua tuo bypass-puoli ja sitten tämä oma puolensa kokonaan siihen. Ja tuo väli voidaan tuosta aukaista sitten. Niin saadaan vähän paremmin hönkyä kulkemaan siitä. Kokeillaan tätä minun prässiä, että mitenkä se toimii. Laitetaan siihen ensin joku johto paikalle. Ja hän lähti hyrskyttämään. Hän nousee niin siististi ottaa. Sanotaanpa sen, että sen pitäisi lähteä ylöspäin, eikä se saa tästä tuosta prässättyä. Ja aika hyvä. Tuokin näköjään vähän. Pyöristetäänpä sitä takaisinpäin. Melko hyvä. Eiköhän me tähän uskota, että se on hyvä. Oi helekatti, sehän istuu siihen kun isä-äidin selkkä. On kyllä viimeisen välein. Nyt vaan puhistetaan tuosta tuo väli auki ja rälläköjään siitä pois ja sit vaan hitsataan se tuohon kiinni. Tullaan viimeisen päälle.
menopoli tulee kokonaan auki niin kuin pitääkin, niin silloin se on hyvä. Sen itse asiassa nyt huomasin tuossa, että tämä on vähän... Tämä reikä on pikkasen ahastu. Se niin kuin tässä näyttää, että se olisi aika lähellä, mutta täältä on pikkasen liian ahas täältä takareunasta. Ees kokeilis tuosta vingulla ottaa tuota isommaksi tätä reikää. Tää mahtaa olla enemmän tommoseen kiilottamiseen. Että sillä saisi ottaa lastua irti tuosta. No joo, vähän on kiiloteltu nyt ne. Nyt se pitää sitten tuossa paikallaan hepata. Paikallaan hepuloida siihen. Paikallaan hepuloida. Laitetaan siihen pari mutteria takaisin paikalleen. Olisiko pultireet tulla kohdillaan? Sitten viritellään tämä Super Turbo Hitsi 3. Laitetaan siihen makuopel kiinni ja oi saa. Se pitäisi tuo kahtu, että se olisi suurin piirtein ylös. Siihen vähän ryssän vinkkeliä tehdä tarvittaessa tuohon. Jos se ihan on ylöspäin, niin ja se tuo filtteri. Nyt pitää maski laittaa welding-asentoon. Ja nykyaikaisia ihme maskeja. Alkoskohan se olla siinä? Pikkusen hepataan sitä paikoilleen. No, on röyhiä. Nyt tulloo hyvä. No mieheksi. Kyllä se aiheuttaa tuohon meillä, että joudutaan tuohon tekemään ihan kunnon lovi tulle putkeen. Ei se haittaa mitään, pitää ottaa sitten vaan ja tehdä vahvistukset siihen. Tälle sisäpuolelle vahvistus sitten. Tuo hyvä. No niin, otetaanpa se pois siitä ja hitsataan se läijä. Vähän pitää vasarata näytellä sinne.
Sitten vaan otetaan ja hitsataan se. Hitsataan se. Tuossahan meillä on hyvä hitsuu alustakin. Hyökkäys vaan nyt menosuuntaan. Melkoisia vakoja on tuossa, mutta hitsari on kuulemma vakojen herre, sanotaan. Turataan vaan kiinni. Mutta hyvin se meni. Ei oo mitään on. Yksi tikku jäi tuohon. Ei lämmin se on. Onko tuossa jäänyt pipeä? Voihan pipeä. Pistetään pipeä umppu. Joo. Otetaan se on siinä. Se on hitsattu. Joo vai. Pitäis kahtoo, että olisiko mulla putkea siihen, että saisi tuosta ylöspäin. Pitäis kuitenkin olla jonkunlainen pätkä. Otetaan rauhan pätkä pois. No paksua siihen ei kestäisi laittaa. Tuommoista kauhean paksua jöötiä on kyllä. Paksua on, mutta eipähän huvikseen huilaile, kun on riittävän paksua putki. Eiköhän tämä vähän liian iso. Katsotaanpa näitä minun mutkia. Tässä olisi justiinsa oikein kokoista. Ei se pitää kyllä tarvii olla. Tehdään tästä sitten komia käyrä siihen. Vai olisiko mulla täällä jossakin ohuempaa työtä? Akseli. Mutta se ei ole oikein hyvä, siitä ei taho mikään läpi. Ei mulla taida oo. Se on se mukava kun ois ollut. Mitenköhän korkea pätkä siihen pitää laittaa. Se pitäisi vähän mittailla tuosta nyt tuosta. Mittailla nyt tuosta. Nyt, missä meidän mittana on? On täällä joku mittana. Ja jos tuosta rupeaa aattelemaan tuosta noin. $50. Paljonkohan tuo aikaisemmin oli? Se oli about ja rallaa 60 senttiä. Ois se ihana kyllä semmonen suuntiin. No me nähdään se jostakin tästä se, missä kohti se on. Se on noin korkea. Voiko se olla noin korkea?
Ei vitsi, se tulee tuohon kohti se. Siitä 50 senttiä. Sehän on aika hyvä. 50 senttiä ja siihen se. Joo. Tulee tuonne asti. Jaa. En ajatellut, että se noin saakelin korkealla on. Joutuu niinku tuosta kohti ruveta leikkaamaan se. Johonkin tuo. Tulee kyllä melko karskeen näkö. Intikan merkkikin menee tuonne. Se voi siirtää tuonne. Jaa. Vähän hurjalta kuulostaa. Vaan tämä on sen verran jäähtynyt, että saisi vaikka yhdellä puutella. Mut kyllä se siitä kiinni on. Laittaa merkkiä tuohon laittaa. Onpa kyllä mielenkiintoinen homma. Hyvä tussi, jos ei jää mitään merkkiä. Ja joo, nyt on liitua millä piirtää. Katsotaanpa vähän se. Ei oo helppoa, ei ollenkaan. Mikä siitä jos ois lähtö? No. Se kohti se sitten menee, se menee tuossa. Valkoisenkaan ei tähän ihan hirveästi jää. Nyt se olisi jossakin tuossa kohdassa.
Kaikkea sitä. Joo, sammutetaanpa hitsikone vähäksi aikaa. Ensin sipasta vaan tuosta pois ja pikkuhiljaa rälläkällä lähettävä eteenpäin sitten minnekä asti se meneekään. On tässä entisiäkin hitsuusipastuksia. Koitetaan saada silleen, että jos joutuu paikkaamaan, että saa hitsattua entiset takaisin. Otetaanpa tuon merkki tuosta eka pois. Turun. Eri läpi. Tää on rälläkkä hommia tuokin. Ei voi. Irtos eikä mitään vaikka. Tää matikan merkille keksi joku Jaha. Eikä se auta kun lähtee pätkimään. Pitää laittaa tuo kiinni. Siitä se aika lailla nuo ensimmäisiä viivoja pitkin kun vetelee. Niin otetaan palat talteen. Tiedä vaikka tarvii liimalle takaisin. Tää aina vaan karkaa ja karkaa kauemmas tuolla.
Sitä kun leikkiin ryhtyy, niin sitä leikin kestää. Nonni. Nyt oltais tuossa Ritiilässä. Nyt tuota Ritiilää vaan leikkaa. Vaan tästä saadaan tämmönen karkia, niin sitten siistittää sitä. Alapuoli menee hyvin. Alapuolta tuosta. Yläpuoli kohti tuosta, joo. Vaan yläpuolta taas eteenpäin. Se alkaa aika lähellä. Käytännössä siitä sen pitäisi mennä sitten tuohon. Kyllä karkeen näköinen, mutta katsotaan. Eiköhän se saa siitä siistittyä. Jaa, tuo ei ollut tarkoitus tippua. Se on tiivisti. Siinä on tommoset täkäiset, mihin se tuu. Tätä koittaa saada se takaisin paikalleen silleen, että se pysyy. Kaikenlaisia metallinpalavia sitä irtuu. Ei ihan vielä, mutta lähellä on. Joo. Nyt ei muuta kuin siistitään ja vähän maalia. Kun semmonen reunan nauha käy ehtimässä. No onhan tuussakin vielä kattosuläkköä, kuinka paljon. Se ei oo kyllä tämän paremmin istunut ennenkin. Mulla on ne semmoset peltipihut. Perustet. Miksen minä semmosia käytä? Kun mulla on semmoset on.
ymmärrä miten tuo on niin ulospäin painautunut tai sisäänpäin painautunut. Ja nyt parempi. Ei se kyllä halua olla. Tuo ottaa nyt tuo. Hiotapa vielä tuosta. Ei se nyt ainakaan siihen kiinni. Tässä on tuossa alapuolellakin joku klipsukainen. Sieltä on klipsukaiset häviä. No joo. Eiköhän tehdä putki loppuun jo. Ja. Katsotaan sitten miten sitä saataisiin paranneltua. Tää meidän ottaa ja sahata tuosta pätkä nyt sitten. No niin, kokeillaan sahattua. Paassa, mihinkähän minä sen jo hukkasin? Jymps. Hanskaa. No nyt kokeillaanpa siitä. Suoristetaan ensin. On se aika suora. Eli 500. Se olisi siitä. Riittävän lähellä. Siinäpä se lähetti mennä. Annetaanpa mennä. Ja sitten melkein kahtoo samaan tuohon se mutkan mutkahomma. Tästähän meidän pitäisi tehdä nyt semmonen piipun pää. Eli tästä sahataan näin. Melko lailla suoraan tehdään semmonen pikkunen käyrä tänne ylös. Mikä on se meidän kynänossa. Kyllä liitua on se piirtäkö. Elikkä mitenkäs mä nyt voisin näyttää, että tuosta lähetään niin ja kierretään tänne ylös. Tehdään tähän semmonen pyöristys. Tullaan tuolta siihen takaan. Tuolta. Oikein näin. Katsotaan saada, ei tuolla sahalla saada sen. Meilläkö hommia bro?
On vähän paksua tämä putki, mutta eipähän ainakaan resonoi. Viimeisen päälle. Tuo siihen. Ai et. Kyllä. Tää lähtee varmaan tuo putkenpää tekemään ja. No nyt on nenään tuli ottaa musta. Tässä putkenpää rälläköimme ja sit hitsataan se koko hässäkkä. No nyt. Laitapa tuo vinku pois, sitä ei nyt tarvita. No joo, minun rälläköintialusta on siinä. Saa nähdä miten me tästä semmonen saadaan, mutta eiköhän me saa. On juuri sellainen niin kuin minä ajattelin. Upea. Kyllä se on hyvä. Kun mä oon näppärä pikkupakoputki. Tää siihen vähän kohdistaa. No joo. Yhdistelläänpäs nuo päät ja hitsataan nämä kiinni. Tuohon pakosarjaan kanssa. No nyt. Joo, siihen hitsattaisi. Nyt tää vähän ruostetta poistaa. Hyökkäys vaan lähemmäksi. Pannaanpa tuon perää tuikoksi. Tämä vaikka ensin. Laitetaan hitsuupuoli päälle. Tässä on ihan hyvä jättää pikku rako. Vaikka nuo viistääkin, niin silti jättää pikku rako siihen, niin se menee paremmin läpi. Vaikkakin tässä nyt vaan ihan sillä, että se pysyy. Vähän katsella, että onko se suorassa. Ei se nyt haittaa, vaikka se nyt ole ihan suorassa. Harrastevehkeet. Nyt se on hyvä. Se on hyvä ja sit se on halavalla ja sit ruvetaan ihan kunnolla hitsoamaan, svetsoamaan sitä. Että poikki pitkittäis hitsisaumoja. Ne nuo hiiot tuosta pois nuo. Sykäle tappiot. Kyllä.
Se olisi siinä. Sitten se pitäisi hetsata tuo. Joo, ei näe valoa tunnelissa. Täällä on pari heppiä ja käydään vähän sovittamassa sitä. Muuten hyvä on, pikkusen pitää tuonne ulospäin kääntää. Laitetaan tuohon vähän parempi heppi. Noin. Okei. Se oli liian hyvä heppi, se ei pitää. Miten se voi olla noin sisäänpäin suuntautunut? Vähän tuon sais kun tuo hiois kulumaan, mutta ei ole hitsari eikä mikään, joka ei tuommoista reikää umpeensa. Voitais käyttää vähän apulankaa. Ei apulantaa, vaan apulankaa. Svetsaren apulainen toimii aina. Joo vaan. Vähän se, mutta ei paljon. Jaa. Pitää me vähän maalia siellä. Jotakin semmoista maalia, mikä ei niin ranttu ois tuosta ruosteesta. Jos enimpiä pyyhkää siis siitä pois. Jotakin ruskeita pohjamaalia täällä on, mutta katsotaan tuleeko tämä purkista enää pihalle. Tämä on ollut niin pitkään jo. Ei tämä tajuttuu. Tässä on paremmin, että tuo kappaa käy.
No joo. Käyrä kun käyrä, oli se papanta. Jopahan sanotaan tuli. Joo. Kun on vähän väriä pinta, niin se on hyvä. Tuo pitää laittaa tuohon alareunaan. Sehän on hyvä siinä. Jos jostain löytä siihen semmoista nauhaa tähän. Ja tuo piti jollakin saada tuo pysyä. Siinäpä vasta kysymys, miten minä sen siihen saan. Yläpuolelta se on hyvin kolossa, mutta alapuolelta se ei. Minä tuohon porata reikä ja laittaa nippusia siihenkin. No nyt se siinä pysyy. Eikä karkaa mihinkään. Katsotaanpa miten se jyrähtää käyntiin. Äätänä paljon kovemmat äänet on. Äätänä juurikaan asna kovemmat äänet. Joo vaan.
Mitä? Ei se haittaa, se on kato tuulen suuntaan, kun se ajaa kovasti niin tämä. Niin se pitää ollakin. Täällä on kaikki vähän semmoista erilaista, ei passaa olla niin särmä. Jaha, nyt pitäis kahtoa tuota kirististä. Tuohan kiristin. Onpas tuo auki. Katsotaan mitä se on syönyt. Olipa mukaan oikeesti kiinni. Kun nämä laakerit alkaa olla tuusan nuuska. Tähän mennään uusia laakereita. Eli tosiaan se. Tää käydään laakerin varastolta kahtamassa. Yksi löytyy ehjä ja tämä toinen melkein ehjä pitää sille kaveriksi säästää se. Jaa, tässä on isommalla reijällä tämä. Ulkohalkasi ja sama, mutta sisään. No ei se sitten onnistu tälläkin. Joo, eli nyt on semmonen homma, että nyt joudutaan sorvaamaan. Ei ollut oikein kokoisia laakereita, mutta löytyi väärän kokoisia laakereita, niin tuosta pitää tuosta messingistä tehdä sovitusholokki näille laakereille, että ne saadaan sinne homma rokkaamaan. Siinä on se meidän sorve, kun pitää ruveta värkkäilemään se niin sille mallille. On tasan 30 on tuo sisäänreikännys. Tää on joku 34. Sorvataan se sille.
On 31. Tää on vähän... Ei tahon nähdä. Nollalta otetaan puoli milliä ja tasan 30. Eli tässä on näköjään nyt sillä lailla. Tuo ei osaa laskea, että se on puolet siitä, mitä tarvitsee ottaa. Mielenkiintoinen, harvemmin ei ole ollut. Otetaan ja hiotaan sitten loppu. Se on niin lähellä, että varmaan lämminkin tuonne. Vähän hiastaan siitä. Just hyvin menee, eikä melkein. Menin koskemaan tuohon. No ei se mitään sano, vetäis tämä kuitenkin. Sehän olisi siinä. Sitten meidän pitäisi katsoa se pituus sille pultille ja näille laakereille. Oikeastaan tuo pää ensin ja porataan siihen käypä reikä sitten. Reijän koko olisi joku 16. No 32. Tämä on kyllä ollut iso branteri. Voi voi. Tää on tilalla. Täällä on joku hylly tuolla touhuilla.
Täytyy ensin suoristaa tuo pää ja ottaa tuolla. Onkohan toisella puolella suori pää? Kieroon menee muuten reikä meillä. Onkohan tuo kuinka suora? No se on suora. Tähän pitäisi olla kuparivasara tähän hommaan. No niin, vanha reikä loppu ja se menee hyvästi. Siinä se on. Perhana. Tää on vielä liian leveä. Oikeastaan itse se pitää olla vähän liian. Tai ei. Otetaan siitä vielä milli pois. Olisikohan se siinä? Lähdetään kahtomaan miten tämä siihen oikein saa. Mikä mulla on tässä se ajatus niin sanotusti. No niin. Elikkäs. Tää pitäisi nyt saada tuonne istutettua. Se on kyllä just eikä melkein sopiva. Sinut sinne kanssa. Tämäkin osia lentää. Olipa outo, että se oli niin paljon tiukempi. Nyt se on tasa. Silti ne siinä liikkuu, vaikka se on mukaan noin tiukka tuo asennus, mutta se on kyllä justissa eikä melkein. Sitten meidän pitää ehtiä se pultti. Nyt kun se on tämän kokoinen ollut, niin meillä tulee taas haasteita siinä asennuksessa, mutta katsotaan. No vähän pitempi. Tuohon pitää prikkakin saada, että se pysyy tuossa tuo. Siinä olisi pykälän pitempi.
Katsotaan, jos löytää ne julmat rikat. Siinähän se on julma rikka. Toinen toiselle. Se on kyllä justiinsa tuo. Sen tulee vielä se latta. Saisi olla vielä ihan pikkusen pitempi tämä. Tuo se on aika lähellä. Otetaan se. Laitetaan toiselle puolelle vielä pari, niin saadaan sitä vähän enemmän ulospäin. Se alkaisi olla aika lähellä. Lähdetäänpä kokeilemaan, testaamaan sitä. Pitää vielä ottaa mutterit. Nylokki. Joo. No joo, siinäpä se olisi potilas. Katsotaanpa. Meillä on vaan hirviä reikä tähän kairattu. Oi voi. Tuolla sitä vähän saa, mutta ei se onnistu sekään. Tuosta ongelma tuli nyt taas. No joo, niin se siihen ainakin meni. Eipä se sinänsä haittaa tuo reikä, vaikka se on. Kunhan tämä vaan vettää kunnolla kiinni. Se siinä pysyy. No nyt. Nyt se ois aisaampi. Olipa huono asento. Sitä jousta ei kyllä ole näkynyt. No jos löytyisi vielä joku kumi päälle, niin ois hyvä. Mutta joo. Semmonen korjaus tällä kertaa ja ei siinä. Otetaan video koeajosta seuraavan kerran. Tuohon minä vielä etin jonkun kumin, jos mä löydän ja sen jousen laitan kiinni. Niin ois silloin tehtävät tehty.
Mut ihan tämmönen projekti tällä kertaa. Tosiaan väännetään siitä vähän ajovideoa sitten. Mitenkä sieltä ruppee savut tulemaan, jos mä keksin tuohon jonkun että se olisi vähän nätimmän näköinen tuo kuin tuommoinen. Sitten rupee näyttää hyvältä. Niin. Pitäis sitten pikku testiajo käydä tekemässä. Tuohon en vielä kerennyt korjuuta tähän, mutta siihen minä teen vielä tuohon terkiä. Nyt olis muuten kasassa ja turpaakkaa ja viheltää kyllä niin turpan kuuluu viheen. Miten tämä onnistuu tämä homma, mutta yritän. Nätimme.
Kyllä viheltää, kun vihainen ampiainen. Mahoton kautta. On käy niin hyvin. Etulyhdyssä on valo. Toisessa etulyhdyssä on vähän pienempi. Kyllä. Mahtavaa. Tää on hyvä lopettaa tämä video ja katsotaan mitä seuraavalle sitten keksitään. Mutta hauskaa koitetaan sitten aina. Joku remonttikohe aina löytyy, mitä voi pikkusen värjää. Kiitoksia tästä ja palataan seuraavan jakson pari. Morjens!